Taaputetaan Herralle kiitos. Kiitos. Siunatut ihmiset. Minun on nyt selvää. Väkevimmät, väkevimmät, kaikista voidelluimmat. Profeetat. Elia, Messiaan, tien valmistaja. Hänet, jotka itse Herra Jeesus lähetti valmistamaan tien. Nyt hän istuu täällä Isän Jehova Jahven huoneessa. Ja tämä kokous on nyt alkanut. Hallelujaa. Ylistys Herralle. Herrani ja Isäni. Kaksi loistelijainta, väkevintä, väkevintä. Herran profeettaa. Voisinko kaikista nöyrimmin, Herrani, toivottaa teidät tervetulleeksi, Herrani. Kymmenenteen kansainväliseen pastorien ja evankeliumin saarnaajien konferenssiin. Tervetuloa, tervetuloa Isäni ja Herrani. Salli minun, Herrani. Toivottaa myöskin tervetulleeksi kaikki kansainväliset vieraat, jotka ovat täällä. Haluan myös toivottaa tervetulleeksi kansallisen piispainneuvoston. Toivotan tervetulleeksi kaikki piispat, kaikki vara-arkkipiispat ja koko seurakunnan, joka istuu täällä tänään. Ja pastorit. Toivotan teidät kaikki tervetulleeksi. Herrani ja Isäni. Tervetuloa Nakurun pääalttarille. Olemme olleet täällä jo 2 päivää, Herrani. Ja tämä kansakunta on niin siunattu. Meidän rampamme ovat kävelleet. Sokeamme ovat nähneet. Kuuromme ovat kuulleet. Herrani, haluan käyttää tämän nöyrimmän mahdollisuuden. Toivottaa sinut tervetulleeksi Isäni nyt saarnaamaan tälle seurakunnalle. Taaputetaan Herralle. Meillä on 3 minuuttia. Ylistystä nyt 3 minuuttia. Pyydän.
Thank you.
Hän tuntee meidän nimemme ja hän kuulee, kun huudamme. Lauletaan kaikki tätä kaunista laulua, upea laulua. Meillä on isä. Alussa meillä ei ollut isää. Mutta sitten hän adoptoi meidät. Sanoin. Se on kuin joku, joka etsi jotakin, jonka adoptoida. Se on kuin, sit hän menee johonkin vankilaan. He tietävät, että tämä kuningas on tulossa sinne. Ja he sitten laittavat sinne riviin kaikki parhaiten käyttäytyvät, jotka ovat puhtaita, siistejä, jotka ovat niin sanotusti täydellisiä. Sitten hän katselee heitä.
Sitten hän katsoo heitä. Vau. He ovat siistejä, puhtaita. Sitten hän kysyy, onko tässä kaikki? Onko ketään muita? Ja sitten he sanovat, joo, meillä on muitakin täällä, pakanoita. Hän menee sinne. He taistelevat ja tappelevat veitsien kanssa, puukkojen kanssa siellä. He ovat sairaita, homoseksuaaleja, he ovat huonosti käyttäytyviä. Sitten hän sanoo, tuo heidät pyydän. Voitko tuoda heidät? Tässä on yksi mies. Poika. Hän on tosi vaikea tapaus. Sitten hän sanoo, että tämä on hän, jonka haluan adoptoida. Hallelujaa. Nyt meillä on isä. Nyt teillä on isä. Teidät on adoptoitu. Adoptoitu Jumalan perheeseen. Jumalan Jahven loistelijan kirkkaaseen perheeseen. Alussa teillä ei ollut isää. Olitte leikattu ulos. Teitä ei ollut oksastettu. Sitten hän sanoi, tämä on hän, jonka hänet, jonka haluan. Tuokaa hänet tänne. Hallelujaa. Hän on nähnyt sydämenne. Teillä on isä. Teidät on adoptoitu. Nyt isä voi kutsua sinua lapsekseen. Nyt Herra voi adoptoida sinut hänen perheeseensä. Joten, kun kuulette heidän ylistävän tätä laulua, pyydän, avatkaa sydämenne ja palvokaa. Avaamme tämän väkevän konferenssin todella voimallisella tavalla. Nyt te kuulutte. Aluksi te olitte hylättyjä, mutta nyt teidät on hyväksytty. Miksi? Aiemmin te olitte hylättyjä, mutta nyt teidät on tuotu sisälle. Jotta teidät voidaan siunata, kuinka väkevä pelastaja. Kuinka väkevä Jeesus, kuinka väkevä Messias, kun ylistätte. Näette, kuinka tyttäreni Sofia, hän avaa sydämensä ja sanoo, minulla on isää, minulla on vapahtaja, pelastaja. Rammat kävelevät ja limaperussa sataa. Ja Kakamekassa sataa. Ja pilvi on tullut. Ja seurakuntaa valmistetaan. Ja Messias on tulossa. Hän on puhunut kanssani tästä sanomasta täällä. Voimmeko mennä Herran eteen ja ylistää nyt?
Avatkaa sydämenne hänelle. Toivotamme kaikille rauhallista oloa täällä Nakurun kaupungissa.
I want to wish everybody peaceful location within Nagru City. Kaikkien tämän alueen ja kaupunkien johtajien puolesta haluan toivottaa kaikille oikein rauhallista oloa täällä kaupungissa. Kiitos, että tulit vastaanottamaan, Herra, väkevimmät profeetat. Jeesus on tulossa hyvin pian. Taaputetaan Herralle, kuinka väkevä päivä. Nyt aloitamme 10. kansainvälisen pastorin konferenssin. Herra, auta heitä, jotta he voivat kantaa tämän sanoman. Jotta he voivat syyttää tämän herätyksen heidän kansakunnissaan ja maissaan. Pyydän Herrani, että pidätätte heidän sydämensä nyt, jotta he voivat olla taivaallisiin keskittyneitä, jotta Jeesus voi tehdä pysyviä voittoja heidän sydämissään, elämissään, yhteisöissään, kansakunnissaan. Jeesuksen väkevässä nimessä, aamen ja aamen, hallelujaa. Tervetuloa.
Tervetuloa herätyksen maahan. Kuinka väkevää aikaa seurakunnan historiassa. Ja me tiedämme, siunatut ihmiset, että tiukasti perustuen siihen, mitä näette uutisissanne, kuka tahansa voi kertoa, että jotakin on muuttunut. Siunatut ihmiset, tiukastu perustuen siihen, mitä näette suissanne ja nenissänne juuri nyt. Miltä te näytätte nyt on erilaista, miltä näytitte aikaisemmin. Viimeksi kun tulitte tänne, oli valtava vapaus, pystyitte tervehtimään ihmisiä, halaamaan heitä, oli tämmöinen valtava vapaus. Mutta nyt, teidät on estetty. Ja meille on kerrottu, että tämä tulee olemaan uusi normaali. Tästä on tullut nyt uusi normaali. Kaikki tuntevat jossain kipua olkapäässään piikistä, se rokote. Joten vain tiukastu perustuen siihen, mitä näette uutisissanne juuri nyt. Vaikka ette olisi koskaan tavanneet minua, vaikka ette olisi tienneetkään, kuka antoi tämän profetian 1. joulukuuta 2015, tiukasti perustuen uutisiinne, kun lähdette kodeistanne, niin pidätte maskia. Silloin tiedätte, että jotakin on totisesti muuttunut. Sanon uudestaan. Tämä todella kristityille, Kristuksen seuraajille. Sen pitäisi saada aikaan se, että kysytte jotakin vakavia kysymyksiä. Mitä tämä kaikki tarkoittaa, kun menemme kohti Messiaan tulemusta? Halleluja! Haluan, että aloitamme nyt tästä tänä yönä. Meillä on nyt tunti aikaa antaa tämä sanoma. Sitten on lounastauko ja menemme toiseen osaan. Nyt toivotan teidät tervetulleeksi. Istuutukaa Herran valtavassa läsnäolossa. Halleluja. Jeesus on Herra. Joten siunatut ihmiset, niin paljon on tapahtunut. Siitä saakka, kun olitte viimeksi täällä. Ja niin paljon on puhuttu. Taivas on ohjeistanut. Herra on puhunut niin paljon. Siitä saakka, kun olimme viimeksi täällä. Halleluja. Joten on keskusteluja, jotka ovat jo tapahtuneet, jotka Herra on jo antanut seurakunnalle. Haluan nyt virkistää muistianne ennen kuin lähdemme matkalle tänä yönä. Tämä on uusi vuosi. Toivotan teille kaikille siunattua uutta vuotta 2022, jotta Herra Jeesus voisi auttaa teitä tänä vuonna. Hän voi vaeltaa kanssanne tänä vuonna. Hän voi suojella teidät tänä vuonna.
koska viime vuonna minun suuni sanat, kieleni sanat ovat muuttaneet maailman ikuisesti. Mutta voin nähdä, että Herra jatkaa olemaan uskollinen teille ja suojelen teitä. Herra on suojellut teitä. Siksi te olette täällä. Joten siunatut ihmiset, sanon, näen Jumalan uskollisuuden teissä. Kun aloitamme nyt Herran kanssa vuoden 2022. Voitteko istuutua, niin voin aloittaa. Halleluja. Joten siunatut ihmiset. Haluan aloittaa keskustelulla, joka tapahtui 15. tammikuuta. 15. tammikuuta vuonna 2017. Ennen kuin tuon teidät tämänhetkiseen keskusteluun, miksi Herra on lähettänyt minut tänne nyt? Joten tässä keskustelussa tammikuussa 15. tammikuuta 2017 sain valtavan Jahven näyn. Herra kaikkivaltias Jumala, hän nosti minut maan yläpuolelle. Hän nosti minut maan yläpuolelle. Hän nosti minut maan yläpuolelle. Kun olin ylhäällä siellä, maan yläpuolella, sitten hän pyysi minua katsomaan vasemmalle ja alas. Ja muistan erittäin hyvin, olin siellä keskitaivaalla. Kun katsoin vasemmalle ja alas, silloin pystyi näkemään sen spektaakkelimaisen hetken. Sen valtavan ihmeellisen hetken. Sen niin sanotun sähköisen hetken. Sen silmän räpäyksen hetken, välähdyksen. Pystyi näkemään sen tarkan hetken, kun seurakunta nousi ylös maasta. Toisin sanoen katselin seurakunnan ylöstempausta. Se oli valtavaa nähdä, se oli valtava etuoikeus nähdä, kuinka seurakunta nousi ylös, se tarkka hetki, kun hänet temmaistiin. Kun he nousivat ylös maaperästä, se on aivan kuin lentokone nousee ylös maasta samalla tavoin. Se on aivan kuin lentokone, joka kiitää kiiton radalla, huolimatta siitä, kuinka painava se on, se tulee nousemaan ylös. Näin sen tarkan hetken, kun seurakunta nousi ylös. Sitten he tulivat sille korkeudelle, missä minä olin. Ja he menivät vasemmalle tällä tavoin. Ja kun he päätyivät samalle tasolle, he kääntyivät oikealle. Ja kun he kääntyivät oikealle,
He menivät suoraan ohitseni, mutta siltikin nousten ylös. Suoraan edessäni pystyin näkemään heidät. Voitte kuvitella vain itse, miten shokeraava vierailu. Voitte kuvitella itse, miten shokeraava näky se olikaan. Voitte kuvitella. Voitte vain itse kuvitella. Miten spektaakkelimainen, valtava, shokeraava, hämmästyttävä näky. Joten, kun he menivät ohitseni, on joitakin asioita, mitkä Jahve halusi näyttää minulle. Sitten tulen luoksenne. Oli joitakin asioita, mitä hän halusi minun nähdä, jotta voin tulla takaisin luoksenne ja antaa ne teille. Joten, kun katsoin heitä, voin nyt kuvailla teille ikuisuuden salaisuuksia. Iankaikkisen elämän salaisuuksia. Tämmöisiä aikoja me elämme. Et joku voi astua eteenne ja sanoa teille, antakaahan kun jaan teille ikuisuuden salaisuuksia. Nämä ovat shokeraavia päiviä. Et joku voi astua eteenne ja sanoa teille, annahan kun jaan teille ikuisesta elämästä. Joten kun he menivät ohitseni, näin ne loistetaan kirkkaat vaatteet, joihin he olivat pukeutuneet. Ne superloistelijan kirkkaat vaatteet, mihin he olivat pukeutuneet, kun he menivät ohitseni. Ja kun he menivät ohitseni, näin pystyin näkemään myöskin heidän päähineensä, on niin kuin turbaani. Heidän hiuksensa tullaan peittämään. En tiedä niin paljon, mitä tapahtuu sisällä siellä, mutta sen tiedän, että hiukset peitetään, on peitossa. Hiukset tulevat olemaan peitossa. Halleluja. Pystyy näkemään sen valkoisen turbaanin päähineen, joka sitten laskeutui sinne taakse alas. Pystyin näkemään, että he olivat pukeutuneet superloisteliaiseen päähineeseen. Ja kuitenkin, heillä on myöskin päähine. Ja sitten, ne loistelijat kirkkaat vaatteet, jotka loistivat kirkkautta. Ja luulenpa, että tässä on nyt meidän keskustelumme keskiö tälle yölle. Tiedän, että rammat kävelevät ja enemmän tulee kävelemään. Voitte kertoa, kuinka eilen oli aivan valtavaa. Koska minun täytyy täyttää minun oma profetiani, jonka annoin radiossa, että se tulee olemaan valtavaa. Joten, muistatte, kuinka vanhempi arkkipiispa huusi, herrani, monet rammat ovat kävelleet täällä. Sitten sanoin, missä olet? Hän sanoi, me olemme täällä, täällä on monet rammat kävelleet. Ja kuulitte minun vastaavan. Kaikki valtias Jumala
Tämä on suuri etuoikeus, koska kansakunnat ovat juuri nyt kokoontuneet tänne, joten siunatut ihmiset, jos voimme nyt ottaa silmäkontaktia, sitten kirjoitamme myöhemmin. 18. päivä lokakuuta. 18. päivä lokakuuta. Vuonna 2021. Päätin tuoda sanoman. Sanoman liittyen seurakunnan kirkastumiseen. Puhuin Messiaan tulemuksesta. Ja tapahtumasarjasta tuossa päivässä. Ja keskeistä tuon päivän tapahtumissa. Me ymmärsimme, että me toimme sen teille. On pyhien kirkastuminen. Itse asiassa. Olen sanonut ja sanon sen jälleen. Että se on teidän pyhien seurakunnan kirkastuminen. Tuona päivänä. Se tulee olemaan palkinto teille siitä pyhyydestä, hyvitys, missä elitte täällä maailmassa. Tulemme lukemaan tänään. Kun luemme roomalaiskirje 8, niin tulemme identifioimaan, ketä ovat Jumalan lapset. He, jotka ovat adoptoitu Jumalan perheeseen, Jumalan lapsiksi, pojiksi ja tyttäriksi. Halleluja. Se on teidän pyhien seurakunnan kirkastuminen, joka tulee kertomaan tuona päivänä, että vau, nämä ovat nyt Jumalan lapsia, tyttäriä ja poikia. Ja se sanoma, jonka annoin, perustui 1. Johannes 2, jakeeseen 3, joka tulee olemaan nyt perusviitesanan paikka täällä tänään. Keskittykää nyt minun siunatut ihmiset. Kun annoin tuon sanoman, kirkastumisen keskeisyydestä, siitä luvatusta kirkkaudesta, jonka tulette näkemään tänään. Sitten tämän lopussa istuuduin alas. Ja edessäni oli joitakin piispoja ja pastoreita. Sitten välittömästi nukahdin sinne istuimelle, suoraan heidän edessään. Ja kun Herra vaivutti minut uneen, niin välittömästi ääneen. Se on ihmeellistä, mitä tämä sanoma tuo teille. Hän vaivutti minut uneen. Nukahdin sinne tuolille. Piispat ja pastorit istuivat siellä. Sitten ääneen hän sanoi, sano heille, että kun ylöstempaus tapahtuu, heillä tulee olemaan ruumiit kuten minulla. Ja sitten näin sen sormen, joka kirjoitti. Noin 2 metriä maaperästä. 1. Johannes
Luku 3 jäi 2. Sitten hyppäsin ylös ja sanoin pastoreille siellä, tämä on kuningas, tämä on itse kuningas, tämä on Messias, tämä on tuleva kuningas itse. Se oli melko shokeraavaa myöskin. Kuten tiedät, että kuulen isältä. Mutta nyt se tuleva kuningas sano heille, kun tuo päivä koittaa, kun ylöstempaus tapahtuu, heillä tulee olemaan ruumiit kuten minulla. Sitten sanoin, vau. Mutta juuri nyt Messialla on kirkastettu ruumis. Joten toisin sanoen pohjimmiltaan hän sanoo, että mene ja kerro heille, että kun tuo päivä koittaa, heillä tulee olemaan loistelijan kirkkaat ruumit kuten Messialla, joten siunatut ihmiset, tämä tulee olemaan keskiössä meidän keskustelussamme tänään. Sitten tämän jälkeen hän alkoi avaamaan enemmän ja enemmän tuota sanomaa sydämessäni. Sitten tulen yhdistämään sitä hiukan. Laitan sen yhteen sen näyn kanssa, joka oli 8. joulukuuta 2021, jonka kuulitte minun antavan radiossa. Ja tässä valtavassa näyssä seison Herran alttarilla. Vasemmalla puolella saarnastuolia. Sitten yhtäkkiä, kaikki keskittykäähän minuun nyt. Yhtäkkiä Herra Jumala laski saarnastuolin taivaasta alas. Ja kun hän laski saarnastuolin taivaasta alas, niin se toinen saarnastuoli, joka oli siellä, ja se oli lasinen. Ja pystyy näkemään, että se oli rikkinäinen, murtunutta lasia, rikkinäinen. Joten Herra laski sen puisen saarnastuolin alas tänne. Ja pystyy näkemään sen muotoilun. Tulen työskentelemään graafisten suunnittelijoiden kanssa, jotta voimme kuvittaa sen. Mutta ekassa osassa on tämmöinen raita ja toinen raita, ja sitten on horisontaalinen osa. Sitten ne raidat menee näin alas. Sitten se saarnastuoli on tämän muotoinen. Ja siinä on tällä tavoin. Joten Herra vieläkin piteli sitä saarnastuolia. Hän laski sen tänne kiireessä. Ja otan hänen käteensä hänen ohjeistustensa mukaan. Pitelen saarnastuolia tällä tavoin. Pystyin tuntemaan Herran kädet. Ja välittömästi, kun aloin liikuttelemaan sitä saarnastuolia sinne, missä se toinen oli, se rikkinäinen, murtunut, yhtäkkiä se katosi. Ja nyt, katsokaahan tätä nyt. Pitelin sitä käsilläni ja tunsin vieläkin Herran kädet. Ja sitten asettelimme sitä. Asettelimme sitä tässä valtavassa näyssä. Tosi shokeraavaa aikaa.
These 2 days of conference, international, the 10th International Conference of Pastors and the Ministers of the Gospel. Tämä on se, mihin haluan nyt lanseerata tämän kaksipäiväisen valtavan konferenssin, 10. kansainvälisen pastorien ja evankeliumin saarnaajien konferenssin. Ja kuten voitte kertoa välittömästi näistä kahdesta näystä, Herra on puhunut niin paljon, emme ehkä pysty käymään sitä läpi täysin täällä. Ehkä olet pastori ja kuuntelet siellä television kautta. Ehkä tänään ensimmäisenä päivänä tammikuuta katselet television kanssa niiden pastoreiden kanssa sieltä. Voitte kertoa, että Herra sanoo, että seurakunnan ennallistamisen aika on tullut. Ehkä striimaatte tätä livenä USA:ssa, Australiassa, Uudessa-Seelannissa. Nämä ohjeistukset eivät ole ainoastaan heille, jotka ovat tämän katon alla. Joten tänä yönä haluan aloittaa tarkastellen Messiaan näkyä, keskustelua hänen kanssaan. Kun annoin sanoman 1. Johanneksen kirje, luku 3 ja 2, sitten hän vaivutti minut uneen ja sitten hän puhui. Hän sanoi, kerro heille, tarkoittaa, että hän lähetti, että kun ylöstempaus tapahtuu, heillä tulee olemaan loistelijan kirkkaat ruumiit kuten minulla. Ruumiit kuten minulla tarkoittaa siis loistelijan kirkkaat ruumiit. Sitten sormi kirjoitti 1. Johanneksen kirje luku 3 ja 2. Sitten noin 2 metriä sieltä. Pystyin näkemään, että Messias piteli jotakin loistelijan kirkasta kädessään. Muistakaa, että lupasin, että paljastan hieman enemmän. Livenä radiossa, eikö? Joten siunatut ihmiset, mitä Herra sanoo seurakunnalle tässä keskustelussa? Haluan, että kävelette kanssani askel askeleelta. Jos tämä tulee olemaan valtava matka, jos voitte kirjoittaa aina parempi, tulemme myöskin nauhoittamaan tämän. Voitte ottaa klippejä sieltä. Mutta ennen kuin avaan ollenkaan sanaa lukijakseni, hän antoi minun tietää, se syy, miksi hän puhui seurakunnan kanssa tuolla tavoin, että mene ja kerro heille, sano heille. Mene ja sano heille, että keskittyvät tulevaan kirkkauteen. Voitte kertoa, että Messiaan on täytynyt nähdä, että kaikki ei ole kunnossa. Halleluja. Lyödään naula suoraan kantaan. Hänelle. Se, että hän sanoi minulle, että mene ja kerro heille.
Hey. So why does the church in Canada? Miksi seurakunta Kanadassa aina etsii hyväksyntää? Can you let Maluma, Dr. Maluma sit in front here? My son, you can arrange that, right? Hallelujah. Hallelujah. Then why does the church in America? Miksi sitten seurakunta Amerikassa? The church in Europe. Seurakunta Euroopassa. The church in Uganda. Seurakunta Ugandassa. The church in Zimbabwe, Zambia. Seurakunta Zimbabwessa, Sambiassa. The church in Italy and Brazil. Seurakunta Italiassa ja Brasiliassa. Hollannissa. Miksi tämän päivän seurakunta haluaa hyväksyntää? Matkalla kirkastumiseen. Koska hän sanoi, mene ja sano heille, että kun ylöstempaus tapahtuu, heillä tulee olemaan ruumiit kuten minulla. Toisin sanoen, heillä tulee olemaan loistelijan kirkkaat ruumiit kuten minun loistelijan kirkas ruumiini. Ja pienen hetken kuluttua tulen tarkastelemaan Jeesuksen kirkastettua ruumista nyt. Tämä on totista siunatut ihmiset. Sitten hän sanoi jakeessa 2. Rakkaat ystävät, hän jälleen puhuu seurakunnalle. Hän puhuu Kristuksen ruumiille, uskovien yhteisölle. Hän sanoi, ystävät, rakkaani, hän puhuu seurakunnalle. 1. Johanneksen kirja 3, jae 2. Ystävä. Hän puhuu ystäville. Hän puhuu seurakunnalle. Ihmisille, jotka ovat uskovia, jotka uskovat Jeesukseen, he ovat vastaanottaneet Jeesuksen. Katsokaa, mitä Jeesus sanoi minulle, että minä tulisin ja kertoisin teille. Ja hän sanoi jakeessa 2. Rakkaat ystävät, nyt me olemme Jumalan lapsia. Hän vakuuttaa sen. Hän todistaa sen. Hän vakuuttaa sitä jälleen. Hän sanoo, tämä on keskeistä. Tämä on tärkeää. Hän sanoo, rakkaani, nyt me olemme Jumalan lapsia. Eikä ole vielä käynyt ilmi, mitä meistä tulee. Toisin sanoen hän sanoo, että niin paljon liittyen ikuisuuteen on vieläkin peitossa. That is really privilege of God, unveiling of God, revelation of God. Siksi kun tulen tänne ja jaan siitä loistelijan kirkkaasta ruumiista, niistä turbaanista ja loistelijan kirkkaasta jaloista, millä he astelevat portaita ylös, tämä on suuri etuoikeus. Hän sanoo, että ei ole vielä käynyt ilmi, mitä meistä tulee ikuisesti. Tämä on ihmeellistä. Sitten hän jatkaa tässä sanoen. Hän sanoo, siunatut ihmiset. Mutta me tiedämme, että kun Kristus ilmestyy, halleluja, nyt hän sanoo, että Messiaan tulemus, että kaikki nämä asiat liittyvät Messiaan tulemukseen. Nyt hän korottaa Messiaan tulemuksen. Joten kun Herra puhuu loistelijasta kirkastumisesta, hän pohjimmiltaan puhuu Messiaan tulemuksesta.
So for us, we will not care. We'll just continue the message of God because we believe that all time has not yet been known. And he's saying all that is incumbent on the appearing of the Christ. Hän sanoo, kaikki tämä liittyy Kristuksen tulemukseen. Sitten hän sanoo, että me tiedämme, että kun Kristus ilmestyy, me tulemme hänen kaltaisekseen, sillä me saamme nähdä hänet sellaisena kuin hän on. Ja jokainen, joka panee häneen tämän toivon, puhdistaa itsensä. Hallelujaa, niin kuin hän on puhdas. Olette nähneet itse. Nyt kun televisiolähetys loppuu, hän sanoo, että on luvattu kirkkaus. Herra Jeesus on luvannut jotakin aivan uskomatonta. Hän sanoo, että hän on luvannut, että hän tulee jakamaan hänen kirkkautensa meidän kanssaan. Ja hän sanoi, että se on ikuista. Tämä on suurempaa kuin Amerikan kansalaisuus. Tämä on suurempaa kuin kanadalainen kansalaisuus. Tämä on suurempaa kuin maailman kulta ja timantit. Ja hän sanoi, että keskitytään luvattuun kirkkauteen. Hallelujaa. Television lähetys jatkuu K24. Kiitos. Katsokaa juhlinta, joka on meneillään täällä. Hallelujaa. Hän sanoo, että Jeesuksen pelastus sen tuli tuoda ne Jumalan valtavat lupaukset. Ne valtavat Jumalan lupaukset. Ne uskomattomat Jumalan lupaukset. Hän sanoo, että Herra toi ihmiskunnalle Jahven lupaukset. Tämä shokeraa häntä hyvin paljon. Että voitte kääntyä muualle, toisaalle, vaikka lupaukset ovat näin lähellä. Jos katsotte ruuduillenne, niin voitte nähdä hänen kirkastumisensa, joka puhuu kanssanne. Se on valtava lupaus. Jumala sanoi, että hän tulee tuomaan kirkkautensa teille. Te tulette ottamaan osaa Jumalan ikuiseen luontoon, synnittömyyteen, hengellisyyteen, katoamattomuuteen, kuolemattomuuteen, turmeltumattomuuteen. Hallelujaa. Miksi silloin kääntyisitte katoavaisiin asioihin? Miksi? Katsokaa ruutuihinne tuolla. Nämä ovat vain Herran palvelijoita. Kuinka paljon tulee olemaankaan kirkkautta Messialla? Ja tuo kirkkaus on ikuista. Joten Herra on lähettänyt minut seurakuntaan. Hän on lähettänyt minut maailmaan. Kertomaan teille, että on fokus. Teidän tulisi keskittyä. Ja joku nipistää sinua, että et keskittyisi. Ja minä sanoin, on aivan kuin Messias olisi nähnyt, että asiat ovat huonosti. 18. päivä lokakuuta vuonna 2021. Kun annoin tämän sanoman, nukahdin, vaivuin uneen, sitten ääneen. Hän sanoi, mene ja kerro heille, että kun ylöstempaus tapahtuu, kirkastetut loistelijat ruumiit
Jumalan kirkkaus tullaan antamaan heille. Ja tämä on iankaikkista, koska sen vastakohta on tulijärvi. Mene ja kerro heille. Sano heille, että ei tuota tietä. Sano heille, että mitä tahansa vainoja he käyvätkään läpi, älkää luovuttako, on kirkkaus, on kirkkaus. Sano heille, että ovat kestäviä, kestäväisiä. Voimmeko mennä eteenpäin, aloittaa askel askeleelta, siunatut ihmiset? Ensinnäkin nyt, Raamattu. Herra puhuu tämän Raamatun kautta. Ja hän sanoo, kaikki liittyy Messiaan tulemukseen. Kaikki liittyy Kristuksen tulemukseen. Hallelujaa. Messiaan tulemus on tämän lupauksen keskiössä. Voitteko kaikki vara-arkkipiispat nousta ylös, niin voin nähdä teidät poikani, jotta voin siunata teitä. Voinko nähdä teidät kaikki? Hallelujaa! Poikani, sinä tulit. Etsin sinua. Professori Reve, kiitos. Herra, siunatkoon sinua. Istuutukaa. Tämä on voimallista. Herra sanoi, että tämä on hetki nyt keskittää seurakunnan fokus. Jotta voimme uudelleen keskittää seurakunnan ikuisuuteen takaisin. Ja tärkein asia tässä on Messian tulemus ensin. Voimmeko tarkastella joitakin lupauksia ensin ja sitten tulemme Messian tulemukseen? Voitteko kääntää kanssani toinen Pietarin kirje luku 3, siunatut ihmiset? Toinen Pietarin kirje luku 3. Toinen Pietarin kirja luku 3. Jae 11. Hän sanoo seuraavaa. Hän sanoo, kun siis nämä kaikki näin hajoavat. Kaikki keskittykäähän minuun nyt hiukan. Hän kertoo tässä teille, että ne aikaisemmat sanan paikat ovat luvanneet Jumalan tuomion, että Jumala tulee tuhoamaan maailman tulella. Sitten hän sanoo, toinen Pietarin kirja luku 3 ja 11, kun siis nämä kaikki näin hajoavat, millaisia tuleekaan teidän olla? Minkälaisia ihmisiä teidän tulisikaan olla? Pyhässä vaelluksessa ja jumalisuudessa, hurskaissa teoissa. Teidän, jotka odotatte ja joudutatte Jumalan päivän tulemista, joudutatte sen tuloa, jonka voimasta taivaat hehkuen hajoavat, tuon päivän, joka saa taivaat liekehtien hajoamaan, ja alkuaineet, taivaan kappaleet, kuumuudesta sulavat. Mutta hänen lupauksensa mukaan, mutta meillä on Jahven lupaukset, mutta Jumalan lupausten mukaan,
Hän sanoo seuraavaa. Hänen lupaustensa mukaan me odotamme uusia taivaita ja uutta maata, joissa vanhurskaus asuu, joissa vanhurskaus vallitsee, joissa vanhurskaus asuu. Ennen kuin tulemme Messian tulemukseen, voitte nähdä välittömästi Jumalan lupaukset. Raamattu on kuin aarrearkku, mihin Jumala on tallettanut upeita lupauksia teitä varten. Jos talosi tulee ja juokset aarteesi kanssa ulos sieltä, sen ei pitäisi olla kultaa eikä kelloja, vaan raamattu, jonka kanssa juoksit ulos sieltä. Raamattu, se on se aarre, jossa Jumalan lupaukset, aarteet on säilytettynä teitä varten. Ja hän sanoo, kaikki keskittykäähän minuun nyt. Hän sanoi, että Jumala on luvannut kaksi asiaa. Jumala on luvannut tuomion, että jumalattomat kapinaaliset tuomitaan. Jumala sanoo, että jos hän tuomitsi Sodoman ja Gomorran, ja hän tuomitsi Noan sukupolven. Ja jos nyt koronavirus tuomitsee kapinallisen sukupolven, sukupolven, joka on kapinallinen, hän sanoo, että Jumala tuomitsee synnin. Ja hän on luvannut tulla ja tuomita synnin. Tämä on yksi Jumalan lupauksista, että synti tullaan tuomitsemaan. Kyllä. Hän sanoi, että synti tuomitaan. Jumala lupaa hänen lupauksensa. Ja hän sanoo, että hän tulee tuomitsemaan synnin. Ja se toinen lupaus, Jumala sanoo, että hän tulee palkitsemaan pyhyyden. Se ensimmäinen lupaus on se, että hän tulee tuomitsemaan ja tuhoamaan maailman, tuomitsemaan synnin. Toinen lupaus on se, että on kirkastuminen. On se kirkastumistila, on ikuinen tila, jossa olet kirkastettu, olet kirkkaudessa, kirkastettuna, kirkkauden tilassa, se kirkkauden tila. Ja hän sanoo, että se kirkastettu tila valmistaa teitä uuteen maan, uuteen maahan, uuteen taivaaseen ja uuteen Jerusalemiin. Tämä on ikuinen elämä. Ja Jumala ei voi ymmärtää, miten voisitte olla keskittyneet maailmaan johonkin ihan muuhun. Kun on luvattu kirkkaus, ymmärrättekö nyt, miten tärkeää on keskittyä Jumalan lupauksiin? Tarkoittaa myös sitä, että hän on luvannut, että hän tulee tuomitsemaan synnin. Ja hän on luvannut iankaikkisen paikan heille, jotka ovat pyhiä. Voimmeko nyt kävellä askel askeleelta Kristuksen ilmestymiseen Messian tulemukseen? Kääntäkää kanssani toinen tessalonikalaiskirja, luku 4, siunatut ihmiset. Ensimmäinen tessalonikalaiskirja, luku 4. Jakeet 13-18. Ensimmäinen tessalonikalaiskirja, luku 4.
Ensimmäinen tessalonikalaiskirja luku 4 jakeet 13-18. Hän sanoo, sisaret ja veljet. Hän puhuu tässä Jumalan huoneelle, Kristuksen ruumiille, Kristuksen seurakunnalle. Hän sanoo, sisaret ja veljet. Emme tahdo pitää teitä tietämättömänä. Haluamme, että te tiedätte toisin sanoen. Haluamme teidän olevan selvillä siitä. Haluamme, että olette koulutettuja liittyen tähän. Tarkoittaa, että tämä on niin vakavaa, että teidän täytyy tietää tämä. Tarkoittaa, että on joitakin asioita, jotka ovat niin keskeisiä kristilliselle elämälle, että teidän täytyy vain tietää ne. Tarkoittaa, että joskus voitte olla Herran huoneessa seurakunnassa, mutta olette täysin tietämättömiä joistakin asioista ja välinpitämättömiä niiden suhteen. Hän sanoi, että se ei ole hyväksyttävää, että istutte Jumalan huoneessa. Ja jotakin niin keskeistä on kuin Messian tulemus, ja olette täysin välinpitämättömiä sen suhteen. Ja nyt hän puhuu siitä ylösnousemuksesta. Ja te tiedätte, että ilman ylösnousemusta meillä ei ole mitään. Ilman ylösnousemusta, jos menisitte saarnaamaan, se on aivan kuin valehtelua. Hän puhuu tässä ylösnousemuksesta, joka on teidän uskonne perusta. Nämä ovat perusasioita. Hän sanoo, siskot ja veljet, emme tahdo pitää teitä tietämättöminä siitä, kuinka pois nukkuneiden on kuolemaan uneen nukkuville, miten heidän laitansa on, ette te murehtisi niin kuin muut, joilla ei ole toivoa. Herra sanoo, että kyllä seurakunta voi surea menetystä, mutta hän vain yksinkertaisesti kertoo teille tässä, että on kahden tyyppisiä hautajaisia maailmassa juuri nyt, perustuen tähän lupaukseen tässä. Hän sanoi, että he, jotka eivät ole uudesti syntyneitä, he itkevät ja kirkuvat ja huutavat ja juoksevat pihalla, koska heillä ei ole mitään toivoa. Mutta hän sanoo kuitenkin, te seurakunta, vaikka surisittekin menetystä, te olette tietoisia, että Jeesus voitti kuoleman. Ja olette tietoisia, että jos olette pois ruumiista, niin se tarkoittaa, että olette Kristuksen kanssa. Nämä ovat Jumalan lupauksia, jotka löytyy sanasta. Se luvattu kirkkaus. Mene ja kerro heille, että kun ylöstempaus tapahtuu, kirkastettu ruumis kuten minulla, tulen antamaan heille kirkkauteni. Tulen antamaan heille lupauksen. Tulen olemaan uskollinen heille. Joten hän sanoo, liittyen heihin, jotka uneen kuolemaan nukkuvat, jotta he eivät murehtisi niin kuin, jotta ette murehtisi niin kuin toiset, joilla ei ole toivoa. Sillä jos uskomme, että Jeesus on kuollut ja noussut ylös, niin samoin on Jumala Jeesuksen kautta myös tuova pois nukkuneet esiin yhdessä hänen kanssaan. Silloin Jumala on myös Jeesuksen tullessa tuova pois nukkuneet elämään yhdessä hänen kanssaan. Joten hän sanoo, että on lupauksia,
kirkkaudesta. Kun kuolet, menet suoraan Herran kanssa, olemaan hänen kanssaan. Ja on yksi paikka, mihin vien teitä tässä. Kävelen kanssanne askel askeleelta nyt liittyen niihin vainoihin ja kestäväisyyteen, näihin aiheisiin. Vainot ja kestäväisyys tässä ajassa. Miten teidän tulisi olla kestäviä tässä Kristuksen näyssä? Sano heille, että pysykää kestävinä, lujina. Olkaa lujia. Älkää luovuttako. Älkää tehkö kompromissia. Sano heille, että mikä tahansa onkaan se vaino. On kirkkaus. Kirkkaus on tulossa. On palkinto. Ja hän sanoo seuraavaa, jos jatkamme. Jumala Jeesuksen kautta on myös tuova pois nukkuneet esiin yhdessä hänen kanssaan, sillä sen me sanomme teille Herran sanana. Hän sanoi, että nämä asiat ovat Herran sanomia, Herran itsensä sanaa. Sillä sen me sanomme teille Herran sanana, että me, jotka olemme elossa, jotka jäämme tänne Herran tulemukseen, emme suinkaan ehdi ennen niitä, jotka ovat nukkuneet. Sillä itse Herra on tuleva alas taivaasta käskyhuudon, yli enkelin äänen ja Jumalan pasuunan kuuluessa, ja Kristuksessa kuolleet nousevat ylös ensin. Sitten meidät, jotka olemme elossa, jotka olemme jääneet tänne, temmataan yhdessä heidän kanssaan pilvissä Herraa vastaan yläilmoihin, ja niin me saamme aina olla Herran kanssa. Niin lohduttakaa siis toisianne näillä sanoilla, rohkaiskaa siis toisianne näillä sanoilla. But to receive salvation through our Lord Jesus Christ. Vastaanottaen pelastuksen Herraltamme Jeesukselta Kristukselta. Eli ylöstempaus tulee tapahtumaan ennen ahdistuksen aikaa. Kama ulikuwa unatafuta pale kwenye Biblia pale kumeandikwa ile kunyakuliwa kabla ya dhiki, hapo ndio liko. So those who are looking for pre-tribulation rapture.
Eli ylöstempaus tapahtuu ennen ahdistuksen aikaa. Te näette sen. Olen nähnyt sen aikakauden, joka on tulossa. Se on vihan aikakausi. Siksi hän sanoi, että hän ei määrännyt teitä vihaan, mutta hän valmisti teidät pelastukseen, hän sanoo, Kristuksen Jeesuksen kautta. Hän kuoli puolestamme, vaikka olisimme elossa tai nukkuisimme hänessä, niin voimme elää yhdessä hänen kanssaan. Olemme sitten täällä. Meidän tulisi palvella Kristusta. Meidän tulisi elää Kristukselle. Ja vaikka kuolisimme, tulemme olemaan Kristuksen kanssa. Ja Herra käyttää tätä rohkaistakseen tämän päivän seurakuntaan, joka on luovuttanut. Joka on kuollut meidän edestämme, että me valvoimmepa tai nukuimme, eläisimme yhdessä hänen kanssaan. 1 Tessalonikalaiskirje 5:9-11. Sillä ei Jumala ole määrännyt meitä vihaan, vaan saamaan pelastuksen Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta, joka on kuollut meidän edestämme, että me valvoimmepa tai nukuimme, eläisimme yhdessä hänen kanssaan. Sen tähden kehoittakaa toisianne ja rakentakaa toinen toistanne, niin kuin teettekin, liittyen Messiaan tulemukseen. 1 Tessalonikalaiskirje 5:9-11. Toisin sanoen, hän nuhtelee tämän päivän kristillisyyttä, joka on tullut Amerikasta. Joka on tuonut ihmisoikeuksia, feminismiä, jossa on oikeuksia kaikelle, niin että sielu on nyt mukavuusalueella ja on niin helppoa kaikki. Hän sanoo, että tämän päivän kristillisyys ei anna sinulle mahdollisuutta mennä läpi kärsimystä, mutta kuitenkin hän sanoo, että se totinen veren tahrima tie, jonka Jeesus kartoitti, teidän täytyy kärsiä siellä, teitä täytyy vainota siellä, te tulette kokemaan siellä hylkäämistä. Tätä Herra tarkoitti, kun hän sanoi, että mene ja kerro heille, että älkää koskaan luovuttako niin kuin he tekevät. Mene ja sano heille, että taistelkaa eteenpäin, koska on hyvitys tulossa, palkinto on tulossa, kirkkaus ja tämän päivän seurakunta. He ovat ottaneet pelastuksen, jossa nyt se on niin kuin moderni seurakunta. Herra on lähettänyt minut nuhtelemaan sitä modernin päivän seurakuntaa, modernia seurakuntaa, jolla on modernin päivän evankeliumi, menestysteologia. Tuntuu, että susta tuntuu vain hyvältä ja voit elää hyvin täällä maailmassa. Modernin päivän pelastus on alentanut synnin painoarvon. Tämä Messias näki. Ja hän sanoi mulle, ei, juoksi ja sano heille, että keskittyvät luvattuun kirkkauteen, ikuisuuteen. Tulen tuomaan kirkkauden. Tulen jakamaan kirkkauteni heidän kanssaan. Jopa kun Herra sanoi, että hän ei jaa kirkkauttaan, nyt hän haluaa omaehtoisesti jakaa kirkkautensa teidän kanssanne. Ja hän sanoo, että hän näki, että he välttelevät vainoja.
He eivät pidä kivusta. He eivät pidä kärsimyksestä. He eivät pidä nuhtelusta. He eivät pidä siitä. He haluavat makeaa evankeliumia. Hän sanoi, pyydän mene ja juokse heidän luokseen. Ja sano heille, että luvattu kirkkaus, joka on suurempi kuin mikään muu, juokse heidän luokseen. Ja sano heille, että he ovat ymmärtäneet kaiken väärin. He keskittyvät menestykseen, rikkauksiin. Juuri nyt he keskittyvät menestykseen, rikkauksiin. He keskittyvät maailman asioihin. Juokse ja sano heille, että on ikuinen tila, on ikuisuus, on uusi Jerusalem. Se kirkastettu tila. Kirkkauden tila. Ja siellä on niin paljon lupauksia. Kuinka tulette olemaan Jumalan perhettä? Menette sinne kultaiseen kaupunkiin. Portit ovat kultaiset, kadut ovat kultaiset. Teillä on kartanoita siellä. Teillä on rauha. Teillä on ikuinen juhlinta Jeesuksen kanssa. Mene ja sano heille tämä. Mene ja kerro heille. Se ikuinen tila. Mene ja kerro heille, sano heille. Että se voittaa kaikki nämä muut asiat, mitä näette täällä. Mene ja sano heille, että eivät luovuttaisi. Palkinto on lähellä. Hyvitys on lähellä. Palkka on lähellä. Tosi väkevää, siunatut ihmiset. Ja hän sanoo hyvin selvästi tässä, että rohkaiskaa toinen toistanne näillä asioilla. Jos katsotte toista Pietarin kirjettä, luku 3 ja 11, jonka luimme, niin hän sanoo, että miten teidän sitten tulisi elää tämän asian keskellä liittyen tähän asiaan, jos Jumala on luvannut tuomion ja ikuisen tilan, sen kirkastetun tilan, ikuisuuden, kummatkin. Sitten hän sanoo, teidän täytyy kääntää seurakunta takaisin pyhyyteen. Teidän täytyy palauttaa seurakunta takaisin vanhurskauteen. Teidän täytyy palata valtamaan takaisin Jumalan pelossa. Miksi Jumala on asettanut hänen lupauksensa Raamattuun? Hän on asettanut lupauksensa Raamattuun, jotta se voi vaikuttaa siihen, miten elätte täällä ja nyt. Jotta voitte valita pyhän elämän. Siitä syystä, kun katson tämän päivän seurakuntaan, missä naiset kävelevät puoli alasti seurakunnassa, missä moraalittomuus on täyttänyt seurakunnan, ja kukaan ei nuhtele heitä, sitten voitte kertoa, että he eivät ole kunnolla käsittäneet vielä Jumalan lupauksia. Hän sanoo siitä kirkkauden tilasta, mitä tulemme käsittelemään täällä. Tämä on vain alustusta. Tämä on vain alustusta ennen sitä. Koska hän sanoo, että tämä keskittyy Kristuksen tuloon, Messian tulemukseen, ja hän sanoo, että tällaiset kirkkauden lupaukset teidän edessänne, siksi teidän täytyy mennä takaisin Kanadaan ja sanoa seurakunnan, että lopetetaan nyt tuo.
and surrender everything about Canada and begin focusing on the coming kingdom of glory. Ja annetaan, luovutaan kaikki liittyen Kanadaan ja aletaan nyt keskittymään tulevaan kirkkauteen. Paholainen on valehtelija. Hän on valehdellut seurakunnalle niin, että he keskittyvät tämän maailman kirkkauteen. He keskittyvät täällä hyvin elämiseen, hyvinvointiin, joten ne menestysteologia saarnaajat Amerikasta, Floridasta, he tulevat saarnaamaan teille Houston, Texasista. Ja he sanovat teille, kuinka teidän tulisi elää niin hyvin tässä maailmassa mukavuusalueellanne. He puhuvat teille asioita, jotka ovat lihalle makeaa, teidän syntiselle luonnollenne mieluista kuultavaa. Siksi Raamattu sanoo, että he tulevat eksittämään suurimman osan, ei vain muutamaa, vaan suurimman osan monia, koska he puhuvat sellaista, joka on suloista lihallenne. Ja he tuovat evankeliumin, joka alentaa synnin vakavuutta. Latista ei ota syntiä vakavasti. Kuinka voitte tehdä noin? Kuitenkin kun Messias meni ristille, hän toi Jumalan tuomion syntiä vastaan. Kuinka? Tänä päivänä, kun he saarnaavat teille tämän päivän modernin evankeliumin, siksi Jeesus lähetti minut ja sanoi, ei, sano heille, että keskittyvät tulevaan kirkkauteen tänään. He latistavat Jumalan pyhyyttä. He normalisoivat synnin. He tekevät synnistä hyväksyttyä. Ja olen tullut kertomaan teille, että minä olen hän, joka profetoi koronaviruksen. Ja että Jumala tuomitsee synnin. Ja että Jumala on pyhä. Jumala on vanhurskas. Ja jos Jumala tuomitsi Sodoman ja Gomorran, ja kuitenkin tänään on kaikkia homokulkueita, on kaikkia homoseksuaalismien kulkueita, marsseja. Ja minulle kerrottiin, että se kestää kokonaisen kuukauden kesäkuussa, kun homot tulevat juhlimaan. He juhlivat syntiä. Tämä sukupolvi on juhlinut syntiä. Miksei Jumala tuomitsisi teitä? Miten Jumala ei voisi teitä tuomita? Olen tullut kertomaan teille, että Messias on puhunut kanssani. Hän sanoi, mene ja kerro heille. Sano heille, että keskittykää tulevaan kirkkauteen. Koska Jumalan tuomio on tulossa. Heille, jotka keskittyvät maailmaan aivan kuten he tekevät. He, jotka keskittyvät lihaan. Jumalan tuomio on tulossa. Valheapostoleille. Väärille profeetoille. Heille, jotka sanovat, kylväkää siementä ja saatte jotakin, heidän profetiansa eivät koskaan täyty. Hallelujaa. Aloitamme uuden vuoden uudelta puhtaalta lautaselta, uudelta puhtaalta sivulta, hyläten eksityksen. Hyläten ne saarnaajat, jotka haluavat, että pysytte täällä maailmassa ikuisesti. Siunatut ihmiset, mene ja kerro heille.
että kun ylöstempaus tapahtuu, heillä tulee olemaan kirkastetut ruumiit kuten minulla. Mene ja kerro heille, että kun ylöstempaus tapahtuu, heillä tulee olemaan kirkastettu loistelias kaupunki, vanhurskaiden koti. Mene ja kerro heille, että kun ylöstempaus tapahtuu, he menevät loisteliaaseen kirkastettuun tilaan. Siellä ei tule olemaan enää syntiä, ei enää kuolemaa, ei enää kipua, ei enää syöpää. Hallelujaa! Messias näki, että seurakunta on väärällä tiellä, leveällä tiellä. Voimmeko jatkaa, siunatut ihmiset? Hän sanoo Matteus 24. Tämä kirkastettu tila, se liittyy Messian tulemukseen. Mitä hän sanoo teille seurakuntana? Kääntäkää kanssani Matteus 24, siunatut ihmiset. Hän sanoo seuraavaa, jakeet 42-43. Me luemme yhdessä. Matteus 24, jakeet 42-43. Valvokaa siis, sillä ette tiedä, minä päivänä teidän Herranne tulee. Toinen Raamatun käännös sanoo, valvokaa siis, sillä te ette tiedä, minä päivänä teidän Herranne tulee. Mutta se tietäkää, ymmärtäkää. Jos talon isäntä, perheen isäntä tietäisi, millä yövartiolla, millä hetkellä varas tulee yöstä, totta hän valvoisi, eikä sallisi talonsa murtauduttavan. Mitä hän sanoo tässä uudestaan? Mene ja sano heille, että kun ylöstempaus tapahtuu, heillä tulee olemaan ruumit kuten minulla. Heillä tulee olemaan kirkastetut ruumit kuten minulla. Heillä tulee olemaan ikuiset ruumit kuten minulla. Heillä tulee olemaan iankaikkiset ruumit kuten minulla. Mene ja kerro heille. Mitä hän sitten sanoi? Olemme nähneet ensimmäinen Johannes luku 3 ja 2. Että tämä kirkastuminen, se kirkastumisen tilan, joka Herra on luvannut seurakunnalle, se todella liittyy Messiaan tulemukseen, niin tuona päivänä, kun Messias tulee, hän voi löytää seurakunnan Kanadassa valmiina. USA:ssa ja Nigeriassa seurakunnan valmiina. Seurakunnan joka puolella maailmaa valmiina. Ja kuitenkin täällä Kristuksen ilmestyessä hän sanoo, että on yhtäkkisyys, välittömyys, kiireellisyys. Oletko valmis? On yhtäkkisyys, kiireellisyys, välittömyys. Liittyen tähän asiaan, teidän täytyy tehdä se tosi nopeasti. Toisin sanoen, teidän ei tulisi odottaa mitään muuta täyttyäkseen. Ette halua tehdä tuota virhettä. Haluatte pitää huolta, että kun tuo päivä koittaa, teidät löydetään valmiina. Sitten teidät kirkastetaan. Sitten olette jättäneet kuoleman ja synnin ikuisesti. Siksi hän sanoo, kuin varas, olkaa aina valmiit. Mene ja sano heille, se kirkastettu tila,
Ja kuitenkin me tiedämme niin hyvin, Herra itse, hän sanoi Jesajan kirjassa, luku 48 ja 11, hän sanoo seuraavaa. Jesaja 48 ja 11, hän sanoo seuraavaa. Hän sanoo, itseni tähden, minun itseni tähden, tämän teen. Sillä minä en salli nimeäni häväistävän, sillä kuinka onkaan minun nimeäni häväisty. Kunniaani, kirkkauttani en minä toiselle anna. Minä en tule jakamaan kirkkauttani kenellekään toiselle. Mutta kuitenkin täällä hän lähetti minut luoksenne sanoen, mene ja sano heille, että kun tuo päivä koittaa ja Messias tulee, tulen jakamaan kirkkauteni heidän kanssaan. Eikö tämän pitäisikö olla seurakunnan fokus tänä päivänä? Uskovan fokus, keskittymisen kohde. Kääntäkää välittömästi kanssani. Toinen Pietarin kirja luku 1. Jotta voimme alkaa lopettelemaan ensimmäistä osaa liittyen tähän alustukseen. Sitten tulemme takaisin iltapäivällä. Toinen Pietarin kirja luku 1. Hän sanoo seuraavaa. Jae 1. Simeon Pietari, Jeesuksen Kristuksen palvelija ja apostoli. Hän siis kertoo teille, että hän on kirjoittanut tämän. Jotka ovat saaneet yhtä kalliin uskon kuin mekin, meidän Jumalamme ja vapahtajan Jeesuksen Kristuksen vanhurskaudessa. Hän sanoo, että he, jotka ovat menossa Jumalan valtakuntaan, hän puhuu seurakunnalle tässä, ja hän sanoo, heillä tulee olla se sama usko kuin Jeesuksen opetuslapsilla. Toisin sanoen, teillä tulee olemaan ne samat ominaisuuspiirteet kuin alkuseurakunnalla, pyhällä alkuseurakunnalla. Teillä tulee olla samat ominaisuuspiirteet, samat perustukset. Jos muistan oikein, he saarnasivat Kristusta Jeesusta ristiinnaulittuna. Ja he saarnasivat Jeesusta Kristusta ylösnousseena. Ja he menivät läpi vainot. Ja heidän uskonsa tähden, jotkut heistä ristiinnaulittiin ylösalaisin. Jotkut heistä teurastettiin, teloitettiin. Sen uskon aarteen tähden, mitä he pitelivät. Kuitenkin hän sanoo tässä, mene ja sano heille, että keskittykää tulevaan kirkkauteen. Kuitenkin hän sanoo, että on ainoastaan yksi usko alkuseurakunnassa ja myöskin modernissa seurakunnassa 2022 on ainoastaan yksi usko. Se usko oli heille niin suuri aarre, että he olivat jopa valmiit kuolemaan sen tähden. Miksi sitten tämä sukupolvi on hylännyt kristillisen kärsimyksen?
Why have you rejected rejection? Miksi olette hylänneet hylkäämisen? Why have you rejected the hostilities from the world and you are craving and seeking acceptance and approval? Miksi olette hylänneet maailman vihamielisyyden ja haluatte, että maailma pitää teistä ja hyväksyy teidät? Mene ja sano heille, että keskittykää ikuiseen kirkkauteen. On ikuinen kirkkaus, joka on luvattu. Joten hän sanoo tässä, Jumalan vanhurskauden kautta, se sama usko, jonka he vastaanottivat, se pitäisi olla se sama usko, joka teillä on. Ja koska seurakunta muutti aivan kaiken, hän sanoi, että mene ja sano heille, että keskittykää ikuisuuteen. Mene ja sano heille, että hylätkää se synnissä eläminen kristittyinä ja lihassa eläminen. Ja tänään suurin osa seurakunnasta, he kävelevät siellä leveällä tiellä, joka johtaa tuhoon, kadotukseen. Siksi mene ja sano heille, että kääntykää kapealle tielle. Ainoastaan siellä kirkkaus on luvattu. Sitten hän sanoo jakeessa kaksi siunatut ihmiset, liittyen tähän kirkkauteen. Hän sanoo, armo ja rauha lisääntyköön teille Jumalan ja meidän Herramme Jeesuksen tuntemisen kautta. Hän jälleen sanoo suuria asioita tässä, että kristittynä oleminen vaatii sitä, että te tunnette Jumalan. Hän sanoo, että tämän päivän seurakunta, he istuvat siellä, mutta heillä ei ole Jumalan tuntemisen ymmärrystä, koska jos he tuntisivat Jumalan, he olisivat tienneet, että Jumala on pyhä ja että Jumala loi ihmisen omaksi kuvakseen ja kaltaisekseen. Puhumme kirkastumisesta. Te puhutte kirkastumisesta. Te puhutte siitä, kuinka jaatte jumalisen luonnon. Koko Raamattu esittelee Jumalan tahdon ja tarkoituksen. Kun näette ensimmäinen Mooseksen kirja luku 2 ja 7, kun Jumala puhalsi elämän ihmiseen. Tämä on Jumalan tarkoitus, että hän haluaa jakaa elämänsä teidän kanssanne, hänen jumalisen luontonsa teidän kanssanne. Jumala on täynnä sitä, että Jumala haluaa jakaa jumalisen luontonsa teidän kanssanne. Hallelujaa! Ei se ole mikään uusi ilmiö. Se on se langennut luonto, mikä tekee sen vieraaksi. Ja hän sanoi, ja Isä Jumala muovasi ihmisen maantomusta. Ja hän puhalsi hänen sieraimiinsa Jumalan elämän hengen, ja ihmisestä tuli elävä olento. Keskittykää hän nyt minuun. Jopa kun kaikki valtias Jumala vapahti seurakunnan. Voitte nähdä Jumalan tarkoituksen, että hän haluaa jakaa jumalisen luontonsa teidän kanssanne. Teissä tuli Jumalan elävä temppeli, elävän Jumalan temppeli. Hän toi pyhän hengen asumaan teissä. Jumala haluaa jakaa teidän kanssanne hänen kirkkautensa ja jumalisen luontonsa. Hallelujaa.
Ennen kuin menemme nyt Jeesuksen kirkastettuun tilaan, koko Raamattu on täynnä Jumalaa, jonka tarkoitus on jakaa kirkkautensa ihmiskunnan kanssa, kun hän tuli vapahtamaan teidät Golgatalla, jotta hän voisi tulla elämään sydämissänne. Et kaikki valtias iankaikkinen tuonpuoleinen Jumala haluaa tulla elämään ihmisten sydämeen, asumaan sinne. Hän tuo Pyhän Hengen. Hän haluaa jakaa hänen jumalisen luontonsa teidän kanssanne, mutta se ei tee teistä Jumalaa. Hän ainoastaan haluaa jakaa jumalisen luontonsa teidän kanssanne. Totta kai on siis aina ero Jumalan ja teidän välillänne, mutta hän sanoo, että hän päästää teidät Jumalan perheen jäseniksi. Ja sen tarkoitus on hyvin selvä, koko halki Raamatun. Ja hän sanoo, se turmeltumaton luonto, se kuolemattomuus, vanhurskaus, pyhyys, katoamattomuus, on monia ominaisuuksia Jumalassa, jonka hän haluaa jakaa kanssanne. Kuoleman voittaminen. Kuinka sit voit keskittyä johonkin menestysteologian saarnaajaan, joka vaatii jotakin rahatsekkejä sähköpostissa ja sanoo, kuinka keskitytte elämään täällä maailmassa ikuisesti. He lähettävät jotain rahatsekkejä sähköpostissa. He vaativat nämä väärät profeetat. Tilisiirtoja. Ei. Nyt he puhuvat jostakin rahasiirroista. Mutta tämä on paholaisen valhe, koska Herra sanoo, että Jumalan valtakunta, Herra puhuu minulle äänellään. Mene ja sano heille, että kun ylöstempaus tapahtuu, se kirkastettu tila, sanokaa heille, että keskittykää kirkkauteen. Sano heille, että se luvattu kirkkaus on suurempi kuin mikään muu, koska se on ikuinen. Se on ero helvetin ja ei-helvetin välillä. Hallelujaa. Te valitsette kirkkauden. Ja hän sanoo, Jumalan tarkoitus ja tahto on ollut hyvin selvä Raamatussa, että hän haluaa jakaa hänen jumalisen luontonsa kanssanne. Toinen Pietarin kirja luku 1. Toinen Pietarin kirja luku 1. Toinen Pietarin kirja luku 1. Hän sanoi seuraavaa jakeet 3-4. Tässä. Jakeessa 2 hän puhuu Jumalan tuntemisesta, jonka pitäisi olla seurakunnassa nyt. Ja hän sanoo, että heidän keskuudessaan, jotka istuvat seurakunnassa, puuttuu Jumalan tunteminen. Hän sanoo, että Jumalan tunteminen, se kertoo sinulle. Numero 1, Jumala on pyhä. Jumalan tunteminen. Number 2, God created man in his own image
kertoo teille, että Jumala loi ihmisen kuvakseen ja kaltaisekseen. Numero 3. Jumalan tunteminen kertoo teille, että ihmiskunta lankesi. Numero 4. Jumalan tunteminen kertoo teille, että ihmiskunta ei voi vapahtaa itseään, vapauttaa ja pelastaa. Numero 5. Jumalan tunteminen kertoo teille, että Jumala on rakkaus. Hän lähetti Jeesuksen Kristuksen kuolemaan puolestanne ja vapahtamaan, pelastamaan teidät. Numero 6 tai 7 sanoo, että Jumala tuomitsee synnin. Joten Jeesuksen täytyi ottaa se tuomio siellä ristillä. Jos seurakunta Italiassa olisi tiennyt, että Jumala, kaikki valtias, tuomitsee synnin, he olisivat hylänneet synnin. Joku istuu Herran huoneessa tänä päivänä, joka ei tiedä, ei ole tietoinen Jumalan tuntemisesta. Jumalan tunteminen sanoo seuraavaa. Et koko ihmiskunta on langennut, joten heidän täytyy vastaanottaa Jeesus, tehdä parannus ja olla pyhät. Jumalan tunteminen sanoo, että ilman pyhyyttä ei kukaan ole näkevä Herraa. Jumalan tunteminen sanoo, että Jeesus maksoi kaiken lunastuksenne tähden. Hän maksoi raskaan hinnan. Jumalan tunteminen sisällyttää sen tietämisen, että Jeesus nousi ylös kuolleista. Ja sitten hän nousi ylös, ylös nousi. Jumalan tunteminen tarkoittaa sitä, että kun hän nousi ylös kuolleista, hän sanoi, että minä olen tulossa takaisin. Hän sanoi, minä tulen takaisin. Jumalan tunteminen, se käskee, että valmistaudutte tuota tuloa takaisin varten. Hallelujaa. Ja että olette pyhät, kun aloitamme uuden vuoden 1. tammikuuta. Tiedän, että kuuntelette pastoreina ympäri Keniaa ja ympäri maailmaa. Herra sanoo, mene ja sano heille, että keskittykää ikuisuuteen. Keskittykää tulevaan luvattuun kirkkauteen. Keskittykää ikuiseen kirkkauteen. Mene ja sano heille, että lopettakaa rahan keskittyminen. Lopettakaa seksuaalisynti seurakunnassa ja moraalittomuus seurakunnassa. Mene ja sano heille, että tämä on hetki kääntyä. Jos menet jakeeseen 3 ja 4, se on niin voimallista. Jumala tulee osoittamaan, kuinka hän haluaa jakaa jumalisen luontonsa teidän kanssanne ja auttaa teitä. Ja hän on auttanut teitä. Hän sanoo seuraavaa. Hän sanoo jakeessa 3. Hänen jumalinen voimansa on lahjoittanut meille kaiken. Kuulitteko te? Kun Jumala sanoo, että kaiken mitä te tarvitsette, se tarkoittaa myöskin sitä, että kaiken mitä tarvitsette. Hän sanoi, että hänen jumalallinen voimansa on lahjoittanut meille kaiken, mikä jumaliseen elämään tarvitaan, mikä elämään ja jumalisuuteen tarvitaan.
mikä kuuluu tosi elämään ja Jumalan pelkoon, tämä muistuttaa teitä saman tien. Tämä muistuttaa teitä selvästi. Titus 2:11-13. Missä hän sanoo, että Jumalan armo, joka tuo pelastuksen, on tullut. Ja se opettaa meitä sanomaan ei jumalattomuudelle. Joten ei ole mitään tekosyytä seurakunnalle olla enää synnissä, koska hän sanoo, että hänen jumalinen voimansa on antanut teille kaiken, mitä tarvitsette. Elä pyhää elämää, jumalista elämää. Hänen tuntemisensa kautta, joka on kutsunut meidät kirkkaudellaan ja täydellisyydellään, voimallaan. Jakessa 4 hän sanoo, nämä lupaukset, joiden kautta hän on lahjoittanut meille kalliit ja mitä suurimmat lupaukset. Ja näiden kautta hän on lahjoittanut meille suuret ja kalliit lupauksensa. Valtavat lupauksensa, mitä suurimmat lupaukset. Käsittämättömän suuret, mittaamattomat lupauksensa. Ja Herra ei voi ymmärtää sitä, että miten voitte hylätä tämän ja sitten keskittyä tähän katoavaiseen maailmaan seurakuntana. Hän ei voi käsittää sitä. Sitten hän sanoo seuraavaa, siunatut ihmiset, teidän sanomanne tässä. Hän sanoi, että te niiden kautta tulisitte jumalallisesta luonnosta osallisiksi. Ja hän jatkaa sanoen. Ja sitten näiden lupausten kautta, kirkkauden lupauksien, mene ja sano heille, olen luvannut heille kirkkauden. Hän sanoi, että noiden lupausten kautta, niiden kautta, tulisitte jumalallisesta Jumalan luonnosta osallisiksi. Niiden kautta voisitte olla osallisena Jumalan jumalallista luontoa. Tämä on tosi vakavaa, siunatut ihmiset. Haluan, että pidämme pian lounastauon ja sitten tulemme takaisin, koska on niin paljon mitä käsitellä. Mutta voitte nähdä tässä alustuksessa ennen kuin menen siihen kirkastumiseen. Koska sitten pian tulen käsittelemään sitä kirkastettua tilaa, mistä hän sanoi, että teillä tulee olemaan kirkastettu ruumis kuten hänellä. Ja hän sanoo, että kun näitte sen, kuinka Jeesuksen kirkastuminen tapahtui siellä kirkastusvuorella, nyt tulette hieman jo ymmärrätte siitä kirkastetutusta tilasta, kirkkaudesta, kun hän sanoi, että teillä tulee olemaan samanlaiset ruumit kuin hänellä. Voimmeko käsitellä jotakin hyvin pian? Matteus, luku 17, jakeet 1-2. Välittömästi siunatut ihmiset. Matteus 17, jakeet 1-2. Matteus 17, jakeet 1-2. After 6 days, Jesus took with him Peter, James and John. Ja 6 päivän kuluttua Jeesus otti mukaansa Pietarin sekä Jaakobin ja hänen veljensä Johanneksen.
ja vei heidät korkealle vuorelle yksinäisyyteen. Ja hänen muotonsa muuttui heidän edessään. Ja hänen kasvonsa loistivat niin kuin aurinko. Ja hänen vaatteensa tulivat valkoisiksi niin kuin valo. Voitteko kuvitella? Hän sanoo, että Herra Jeesus saarnasi heille, puhui heille pitkän aikaa. Mutta kun aika mennä ristille läheni, niin yhtäkkiä hän kääntyi opetuslastensa puoleen ja hän näytti heille, tiedättekö todella kuka minä olen, ja sitten hän sulki sen. Hän näytti heille kirkkauden. Hän osoitti heille perintönsä. Aivan kuten ne kaksi, jotka näette ruuduillanne nyt, jotka Herra lähetti saarnaamaan teille. Sitten yhdessä kohtaa, tiedättekö todella keitä me olemme, on kirkastettu tila. Älkää vitsaalko synnin kanssa. Kirkkauden vastakohta on tulijärvi. Tulijärvi. Poikani Italiasta voi nähdä sinut tänään. Tämä on tosi voimallista aikaa. Tämä on väkevää aikaa. Ja Herra sanoo, että juuri nyt meidän täytyy keskittää seurakunta siihen ikuiseen tilaan, kirkastettuun tilaan. Koska hän sanoo, että hän on vapauttanut Jumalan hengen auttamaan seurakuntaa. Ja tiedättehän, että Jumalan pyhä henki tulee paljastamaan Jeesuksen pyhyydestä. Jos menen Torontoon, Kanadaan, ja alan kysymään heiltä, oletteko te todella vastaanottaneet pyhän hengen? Jos menen Calgaryin, Kanadaan, tai Chileen, Concepcion, Chileen, jos menen Australiaan, Angolaan, jos menen teidän kansakuntiinne, jos menen Mosambikiin, ja kysyn heiltä Kanadassa, oletteko todella pyhällä hengellä täyttyneitä? Joo, kyllä olemme. He hyppäävät ylös ja sanovat, kyllä olemme. Kuitenkin Herra sanoo tässä, että hän on auttanut seurakuntaa pyhällä hengellä auttaakseen seurakuntaa, jotta seurakunta voi hylätä maailman, jotta seurakunta voi hylätä jumalattomuuden, jotta pyhä henki voi paljastaa enemmän ja enemmän Jeesusta seurakunnalle, jotta seurakunta voi päihittää maailman tässä tiedostamisessa, kuka Kristus on, jotta heitä voidaan auttaa elää jumalallista elämää. Mitä tämä sitten on, että seurakunnassa he sanovat, että olemme vastaanottaneet pyhän hengen, mutta he vieläkin vaeltavat synnissä? Herra sanoo, että tämä aika on kääntymystä varten. Herra sanoo Kiinalle, että meidän täytyy muuttua tänään. Tämä on nyt hetki keskittää seurakunta takaisin siihen alkuperäiseen seurakunnan missioon. Se tuleva Jumalan valtakunta. Ja on asioita, mitä tulen jakamaan täällä tänään liittyen kirkastumiseen.
kun tulette kuulemaan, ja tulette rakastamaan enemmän ja enemmän kirkastumista, ja tulette kulkemaan kohti kirkkautta. Mutta Herra sanoo, että näiden lupausten kautta Raamatussa Jumalan jumaliset lupaukset, mene ja sano heille, että olen luvannut heille kirkkauden ja tulen vapauttamaan heille kirkkauden tuona päivänä. En valehtele koskaan, minun täytyy täyttää lupaukseni ja vapauttaa kirkkaus heille. Hän sanoi, että noiden lupausten kautta nyt voitte olla osallisina Jumalan jumalallisesta luonnosta. On hyvin tärkeä osa, mitä meidän täytyy lukea tästä, teidän vastuunne. Teidän vastuunne nyt. Toinen Pietarin kirja luku 1. Nyt lopettelemme. Ja kun tulette takaisin iltapäivänä, niin käsittelen kirkastumista ja sen keskeisyyttä seurakunnan ylöstempauksessa. Toinen Pietarin kirja luku 1, siunatut ihmiset. Hän on jakeessa 5-11. Hän sanoo seuraavaa. Hän sanoi jakeessa 5. Ensin jäi 4 ennen kuin menemme eteenpäin. Hän sanoo. Joiden kautta hän on lahjoittanut meille kalliita, mitä suurimmat lupaukset, että te niiden kautta tulisitte jumalallisesta luonnosta osallisiksi. Ja pelastuisitte siitä turmeluksesta, joka maailmassa himojen, pahojen himojen tähden vallitsee. Provided, all of the above glory, all of the above promise of sharing glory, provided that you escape the corruption of the world. Ja hän sanoi, että tässä näette sen tulevan kirkkauden lupauksen, jotta voisitte paeta sitä tätä maailman turmeltuneisuutta. Ja kesä 5 hän sanoo, nyt teillä on vastuu. Tästä syystä pyrkikää, tehkää kaikkenne, jos olisin sinä, alleviivaisin tämän, koska joku on sanonut teille Amerikassa, että teidän ei tarvitse tehdä yhtään mitään tässä armon pelastuksessa, mutta hän sanoi, että tehkää kaikkenne, antakaa koko eforttinne, tehkää, näkekää vaivaa, pyrkikää, nähkää vaivaa. There is somebody in Global Christian TV that has told the whole world that the salvation of grace means just sit there, just relax, it's a finished job. It's a done job. Joku on kertonut siellä globaalissa kristillisessä televisiossa, että armon tähden, vain vastaanottakaa armon pelastus ja sitten voitte rennosti ottaa ja vain istuutua alas ja olla tekemättä mitään. Mutta Jumala on luvannut jakaa kirkkautensa seurakunnan kanssa. Mene ja sano heille, tulen jakamaan kirkkauden teidän kanssanne. Tästä syystä, että tulette jakamaan kirkkauden hänen kanssaan, niin tehkää kaikkenne, pyrkikää sen tähdellä, kaikella ahkeruudella osoittamaan uskossanne avuja, lisäämään uskoinne hyvyyttä, avuissa ymmärtäväisyyttä, ymmärtäväisyydessä itsenne hillitsemistä. Tämä on nyt se, mikä puuttuu seurakunnasta. Jos on jotakin, mikä puuttuu seurakunnasta, se on itse hillitseminen. Siksi liha hallitsee ja vallitsee seurakunnassa. Liha hallitsee seurakunnassa. Lihan evankeliumi hallitsee seurakunnassa.
Ja Herra on lähettänyt minut luokseen tuomaan teille ikuisuuden evankeliumin, sitä ikuisuudesta. Tuomaan teille evankeliumin, joka on katoamaton. Evankeliumin, joka on kuolematon. Evankeliumin, joka on turmeltumaton. Ja hän sanoo, että teidän vastuunne tässä on tästä syystä liittyen kirkastumiseen. Te pastorit, jotka kuuntelette maailmanlaajuisesti poikani ja tyttäreni, hän sanoo, että on tie, on polku, on rooli, mitä se, minkä seurakunnan täytyy ottaa. Te lisäätte uskoon ja hyvyyttä. Ja hän sanoo, hyvyydessä ymmärtäväisyyttä ja oikeaa tietoa, uskossanne lujuutta. Jeesus kuoli ristillä ja teidän täytyy olla pyhät. Ja hän sanoo myöskin, että ymmärtäväisyydessä itsenne hillitsemistä, joten Herra kutsuu seurakuntaa itse hillintään. Ette voi tehdä sellaista, mitä näette tehtävän seurakunnassa tänä päivänä, missä he juoksevat ympärinsä tyttöjen perässä, missä he ottavat toisen vaimon, missä he avoimesti antavat vääriä profetioita, joista sinun täytyy maksaa $5,000. Herra pyytää Jumalan pelkoa, jotta se voisi tulla takaisin kristilliseen palvonnan kokemuksen keskiöön. Ja hän sanoi, että itsenne hillitsemisessä kärsivällisyyttä. Tiedämme, että jos joku puuttuu seurakunnasta, se on kärsivällisyys ja itsehillintä, kestäväisyys. Me elämme kipulääkkeiden sukupolvessa. Sukupolvessa, joka ei voi sietää kipua. He haluavat ennemmin vain helppoa. Ja he sitten, pienikin kipu tulee, he kirjoittavat itselleen reseptin Panadolia ja aspiriinia, kipulääkettä. He kirjoittavat reseptiin jopa sen vahvuuden, minkä heidän täytyy ottaa. Mutta et voi mitenkään elää tuolla tavoin Jumalan kanssa, koska Jumala on kutsunut meidät kärsimään hänen kirkkautensa tähden. Ja hän sanoi, että kärsivällisyydessä jumalisuutta. Ja me tiedämme, että jos jokin puuttuu seurakunnassa tänä päivänä, se on jumalisuus. Muistakaa, että Raamattu sanoo, että ilman pyhyyttä kukaan ei tule näkemään Herraa. Nämä on totisia asioita. Ja hän sanoi, että jumalisuudessa, Jumalan pelossa, keskinäistä kiintymystä, veljellistä rakkautta ja veljellisessä rakkaudessa yhteistä rakkautta. Sillä jos teillä on nämä ja ne yhä enenevät, ja hän sanoi, että ne vieläkin kasvavat, toisin sanoen, teidän pitäisi kasvaa jumalisuudessa. Joten kun Herra Jeesus 18. lokakuuta vuonna 2022 eilen, kun hän antoi minulle sanoman ensimmäisestä Johanneksesta, ensimmäinen Johannes 3 ja 2, kun hän antoi sen sanoman ensimmäinen Johanneksen kirjan luku 3 ja 2, sitten hän vaivutti minut uneen.
ja äänellään. Hän sanoo, mene ja sano heille, että kun ylöstempaus tapahtuu, heillä tulee olemaan ruumiit kuten minulla. Se on kaikista voimallisin lupaus, jonka Herra on antanut äänellään sukupolvelle, joka kulkee aivan kuin heillä ei olisi ollenkaan Jumalan lupauksia. Toisin sanoen Herra sanoo, että mene ja sano heille, minä olen tulossa. Minä olen tulossa. Mene ja sano heille, minä olen tulossa. Ylöstempaus tulee tapahtumaan, ja minä olen tulossa. Kun tulemme takaisin, vien teidät suoraan ilmestyskirjan lukuun 14, iltapäivän kokoukseen. Jos on jokin kokous, mitä ette halua sivuuttaa, missata. Kokousta, joka todella tulee kuvaamaan tämän valtavaa Kristuksen näkyä. Se on se iltapäivän kokous. Koska kun tulen takaisin, 3:30, menen suoraan ilmestyskirjaan lukuun 14. Sitten tulen käsittelemään kirkastumista. Te, jotka olette kotona, te, jotka olette kuulolla joka puolella, jos sinusta tuntuu sydämessäsi, että sinun kristillisessä elämässäsi et ole elänyt noudattaen tulevaa kirkkautta, et ole ollut keskittynyt ikuisuuteen ja kirkkauteen, ja sinä tiedät syvällä sydämessäsi, et olet sen sijaan etsinyt väliaikaisia asioita. Olet etsinyt tämän maailman asioita. Jos haluat vastaanottaa Herran, meillä on 2 minuuttia aikaa. Tehdään parannus Herran edessä. Sitten pidämme lounastauolen ja sitten tulemme takaisin tänne 3:30. Siunatut ihmiset, jos tämä olet sinä ja haluat tehdä parannuksen tänä yönä, niin nosta vain kätesi Herran edessä. Äläkä nosta niin kuin joku maanalainen kristitty, vaan nosta se ihan avoimesti kristittynä, julkisena kristittynä, niin kuin vuoren huipulla. Taaputetaan ensin Jeesukselle. Televisiokamerat, nauhoittakoot, tallentakoot tämän nyt. Jatkakaa taputtamista, jotta kaikki pastorit täällä, he ovat päättäneet palata Jeesuksen luokse, kansakunnasta kansakuntaan, kodista kotiin, seurakunnasta seurakuntaan, maasta maahan. Taputetaan Jeesukselle, koska hän on luvannut kirkkauden. Ja hän on lähettänyt minulle äänellään. Kun televisiokanava on taltioinut tämän, ja olette tuoneet tämän heidän olohuoneisiinsa, he voivat nähdä, että pastorit palaavat Jeesuksen luokse 1. tammikuuta. Toistakaa perässäni. Toista seuraava rukous. Sano, väkevä Herra Jeesus. Olen kuullut luvatusta kirkkaudesta. Ja tänään teen parannuksen. Ja annan sydämeni sinulle, Jeesus. Ja pyydän sinua, Herrani Jeesus.
antamaan minulle anteeksi kaikki syntini. Ja asettamaan Jumalan lupaukset sydämeeni. Jotta voin keskittyä tulevaan luvattuun kirkkauteen. In the mighty name of Jesus. Jeesuksen väkevässä nimessä. I am born again. Olen uudesti syntynyt. Hallelujaa. Jeesus on Herra. Kiitos K24 TV-kanava. Kiitos.